Missä? Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? Ja Pariisihan on tunnetusti kallis kaupunki. Laitetaan kaikki punaiselle. Ja punainen, sehän on rakkauden väri. Nyt on laitalla laiva hupannut. Sopii yrittää. Vai menikö homolta pupupöksyyn? Tadaa! Pasta bolognese alla Ismo Laitola. Mä kerroin, että Kalle on lyönyt mua ennenkin. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ja tänään meillä on ruokana Luumukiisseliä, perunamuusia, kokolihapiivi ja jälkiruuaksi kurmeejuusta. Mutta pullat te saatte kuitenkin paistaa itse. Mitä helvettiä? höpö. 30 euroa. Terve.